Pyyhin valkoista marmoripöytää 3. kertaa tänä iltana. Jalkani särkevät näiden vanhojen kenkien sisällä, jotka eivät koskaan tunnu sopivan. Repussani kannan oikeustieteen kirjojani ja paino vetää hartioistani joka kerta, kun kävelen Bella Vitan, ylellisen italialaisen ravintolan, pöytien välissä, jossa olen työskennellyt 2 vuotta. Valkosipulin ja basilikan tuoksu sekoittuu kalliiden hajuvesien kanssa. Ympärilläni hyvin pukeutuneet asiakkaat nauttivat maailmasta, jota voin tarkkailla, mutta johon en koskaan tule kuulumaan. Keittiöstä kokki Marco huutaa tilauksia nopealla italian kielellä, ja hänen äänensä rikkoo hiljaisen keskustelun sorinaa ja aterimien kilinää. Ymmärrän joka sanan, jonka Marco sanoo, mutta teeskentelen, etten ymmärrä. Jos puhuisin täällä italiaa, ihmiset huomaisivat sen. He ajattelisivat, että olen liian sivistynyt ollakseni vain tarjoilija. On parempi pysyä näkymättömänä, olla vain yksi yliopisto-opiskelija, joka maksaa oikeustieteen opintonsa työskentelemällä öisin. Ylhäällä kristallikruunu valaisee poliitikkojen, yrittäjien kasvoja, ihmisten, joiden varallisuus antaa heille mahdollisuuden illallistaa paikassa, jossa 1 pullo viiniä maksaa enemmän kuin vuokrani koko kuukaudelta. Minä liikun pöytien välissä varovasti, tasapainoillen lautasia, samalla kun käyn mielessäni läpi siviilioikeuden tapauksia huomisen tenttiä varten. Ironia ei jää minulta huomaamatta. Päivisin opiskelen oikeutta. Öisin palvelen ihmisiä, jotka todennäköisesti elävät sen ulkopuolella. Huomaamattani kosketan kaulassani olevaa pientä kultaristia. Se oli mummini lahja ennen kuolemaansa. Se on ainoa koru, joka minulla on. Se muistuttaa sunnuntaisista perheillallisista, jolloin Italia oli ainoa pöydässä sallittu kieli ja rakkautta mitattiin ylimääräisillä pastoannoksilla. Nämä muistot tuntuvat toisesta elämästä. Isä työskenteli rakennuksilla, äiti siivosi taloja. Molemmat unelmoivat, että heidän tyttärellään olisi paremmat mahdollisuudet tässä maassa. Pöydässä 12 pyydetään lisää vettä. Menen lähemmäs ja näen vanhan pariskunnan puhuvan innostuneena heidän äskettäisestä matkastaan Toskanaan. Nainen yrittää puhua italiaa suomalaisella aksentilla. Hänen miehensä särkee perusfraaseja, mutta hän tekee sen innolla. Nämä turistit ovat suloisia yrittäessään luoda yhteyttä kulttuuriin, jossa he vierailivat. Hymyilen kun tarjoilen vettä. Nainen sanoo jotain miehelleen hieman huonolla kieliopilla. En voi pidätellä itseäni, korjaan lauseen täydellisellä toskanalaisella korostuksella, jonka mummini minulle opetti vuosien ajan. Heidän kasvonsa syttyvät yllätyksestä ja ilosta. Mies alkaa heti kertoa minulle kömpelöllä, mutta innostuneella italian kielellä vierailustaan Uffisin galleriassa. Hänen vaimonsa täyttää minut kysymyksillä perheestäni. Selitän, että isovanhempani muuttivat kylästä lähellä Firenzeä, että kasvoin kuunnellen tarinoita oliivitarhoista ja keskiaikaisista torneista, että Italia oli ensimmäinen kieleni ennen kuin opin suomea koulussa. Muutamaksi minuutiksi lakkasin olemasta vain tarjoilija. Minusta tuli silta heidän turistielämyksensä ja todellisen kulttuurin välillä. Puhun heille perhereseptistä ja perinteistä, kun he kertovat minulle lapsistaan ja lapsenlapsistaan. Olen niin syventynyt kertomaan mummuni salaisuutta täydellisestä tiramisusta, etten huomaa, että pöydässä 7 mies on lopettanut syömisen kokonaan. Hänen haarukkansa on unohtunut ossobukon päälle, kun hänen tummat silmänsä seuraavat jokaista liikettäni. Hän analysoi tapaa, jolla liikutan käsiäni puhuessani, sen luonnollisen itseluottamuksen, joka ilmestyy, kun puhun omaa kieltäni. Jokin hänen intensiivisessä katseessaan saa ihoni kananlihalle, vaikka en vielä tiedä miksi. Kun vihdoin hyvästelen vanhan pariskunnan jatkaakseni kierrostani, kuulen katkelman keskustelusta pöydästä 7. Syvä, varma ääni puhuu jollekulle vastapäätä istuvalle. Lumi, haluan sinut. Sanat ovat hiljaisia, mutta niissä on ehdoton varmuus. Se ei kuulosta toiveelta. Se kuulostaa siltä kuin hän ilmoittaisi tosiasiasta, joka ennemmin tai myöhemmin toteutuu. Katson kohti tätä ääntä ja kadun sitä heti. Mies, joka minua tarkkailee, on uskomattoman viehättävä vaarallisella tavalla, joka salpaa henkeni. Tummat, täydellisesti kammatut hiukset, leuat, jotka näyttävät veistetyiltä, ja silmät, jotka läpäisevät suoraan sieluun. Hänen pukunsa täytyy maksaa enemmän kuin ansitsen 6 kuukaudessa. Kaikki hänessä viestii voimaa ja ehdotonta kontrollia. Kun katseemme kohtaavat hetkeksi, tunnen olevani saalis, jonka peto on juuri löytänyt. Lämpö nousee poskilleni ja kävelen nopeasti keittiöön yrittäen karistaa epämiellyttävän tunteen. Rikkaat miehet joskus kiinnittävät huomiota henkilökuntaan,
Mutta tämä huomio tuntuu erilaiselta, intensiivisemmältä, laskelmoivammalta, aivan kuin hän jo suunnittelisi jotain, mistä en tule pitämään. Keittiössä nojaan teräspöytään yrittäen rauhoittaa sydäntäni. Paikan tuttu kaos antaa minulle turvaa. Tarjoilijat huutavat tilauksia, kokit puhuvat suomea ja italiaa, jatkuva lautasten kolina. Se on maailma, jonka ymmärrän, jossa kova työ on tärkeämpää kuin ulkonäkö tai suhteet. Lumi, pöytä 4 haluaa puhua esimiehelle, sanoo Jasmin, toinen tarjoilija, joka on minua uudempi ja yhä vaativien asiakkaiden pelottama. Minä hoidan sen, sanon ja otan korkkiruuvin esiliinastani. Loppuvuoro kuluu rutiinitehtävissä, mutta tunnen silmät päälläni koko illan. Joka kerta kun menen saliin, olen ylivilkas pöydästä 7, vaikka vältän katsomasta suoraan sinne. Se mies tuntuu täyttävän koko ravintolan kuin näkymätön paino, joka saa kaikki muut asiakkaat näyttämään pienemmiltä. Kun vihdoin leimaan itseni ulos keskiöllä, Bahala laskas. Vaihdan vaatteet ahtaassa henkilökunnan vessassa, puen farkut ja villapaidan ja kannan repullisen kirjoja. Ohi kävellessäni ravintolan ikkunoiden edestä en voi olla katsomatta sisään. Pöytä 7 on tyhjä, mutta jotenkin tiedän, että tämä ei päättynyt tähän iltaan. Menen metroon ja sanon itselleni, että olen vain vainoharhainen, että rikkaat miehet unohtavat tarjoilijat heti poistuessaan ravintolasta, mutta tunne siitä, että minua tarkkaillaan, seuraa minua koko matkan kotiin pieneen yksiööni, jossa minua odottaa vielä 3 tuntia sopimusten ja siviiliprosessin opiskelua. Avaan oven ja astun pienen tilani tuttuun turvallisuuteen. Oikeustieteen kirjoja on pinottu jokaiselle vapaalle pinnalle. Todisteena päättäväisyydestäni rakentaa parempi elämä opiskelun ja työn avulla. Otan kannettavani esiin, yritän keskittyä, mutta mieleni palaa yhä niihin tummiin silmiin ja siihen ääneen, joka sanoi täysin varmasti, haluan sinut. Seuraavana aamuna minulla on perustuslakioikeuden tunti. Istun takarivissä tekemässä muistiinpanoja, kun professori Virtanen selittää liittovaltion ja osavaltioiden vallan tasapainoa. Minun pitäisi keskittyä, mutta ajattelen yhä sitä miestä ravintolassa. Jokin hänessä antoi ymmärtää, että hän oli tottunut saamaan juuri sen, mitä halusi, välittämättä laeista tai rajoituksista. Lounaalla soitan vanhemmilleni rauhallisesta kirjaston nurkasta. Äidin ääni kuulostaa väsyneeltä, mutta lämpimältä. Hän kertoo isän rakennustyöstä ja uusista siivossopimuksistaan. He ovat ylpeitä edistymisestäni oikeustieteellisessä, vaikka he ovat huolissaan siitä, että työskentelen niin monta tuntia maksaakseni sen. En mainitse heille eilisen illan outoa kohtaamista. Ei ole järkeä huolestuttaa heitä jostain, mikä todennäköisesti ei ollut mitään. Iltapäivällä, vahingon korvausoikeuden tunnilla, keskustelemme tahallisesta, emotionaalisesta ahdistuksesta aiheutetuista tapauksista. Professori esittää hypoteettisia skenaarioita vallan epätasapainosta ja psykologisesta manipuloinnista. Oikeudelliset käsitteet, jotka eivät yhtäkkiä tunnu niin abstrakteilta kuin eilen. Kun tunti päättyy, huomaan, että olen puristanut kynääni niin kovaa, että rystyseni ovat valkoiset. Sinä iltana palaan Bella Vitaan toiselle vuorolle. Sidon esiliinani ja tarkistan itseni peilistä varmistaen, että hiukset ovat hyvin kiinni ja hymy näyttää luonnolliselta. Sali on jo täynnä illallisasiakkaita, mutta katseeni suuntautuu suoraan pöytään 7. Tänä iltana se on varattu toiselle perheelle, joka juhlii syntymäpäivänsä kalliilla sampanjalla. Tunnen valtavaa helpotusta. Olin huolissani turhaan. Minulle määrätään pohjoinen osasto, kauimpana pöydästä 7, mikä sopii minulle täydellisesti. Pariskunta juhlii vuosipäivänsä ja haluaa viinisuosituksia. Liikeillallinen vaatii tarkat ajat ruokien välillä ja pöydällinen opiskelijoita juhlii jonkun hyväksyntää jatko-opintoihin. Lähetän sen pöydän jälkiruokatilauksen, kun näen hänet uudelleen. Ei tällä kertaa pöydässä 7, vaan pöydässä 3, omalla alueellani. Sama tummahiuksinen mies, nyt yksin istuen, lautasella tuskin koskettua linguinia ja lasi punaviiniä. Hän lukee jotain, mikä näyttää liikeasiakirjalta, tehden muistiinpanoja kalliilla kynällä, mutta tunnen kuinka hänen huomionsa kääntyy minuun heti kun astun hänen näkökenttäänsä. Käteni vapisevat hieman, kun lähestyn opiskelijoiden pöytää, mutta pakotan itseni pysymään rauhallisena. Hän on vain yksi asiakas, sanoin. Rikkaat miehet syövät kalliissa ravintoloissa. Siinä ei ole mitään uhkaavaa. Mutta kun vihdoin kerään rohkeutta lähestyä hänen pöytäänsä vesikannun kanssa, hänen hymyilyssään on jotain, mikä kääntää vatsani.
Hyvää iltaa, sanon pitäen ääneni vakaana. Tuonko teille jotain muuta? Itse asiassa, hän vastaa ja laskee kynänsä syrjään katsoen minua suoraan. Halusin onnitella teitä eilisestä italian kielen taidostanne. Teillä on kaunis korostus. Sanat pitäisi kuulostaa kohteliaisuudelta, mutta jokin hänen sävyssään muuttaa ne pikemminkin omistuksen ilmaisuksi kuin ihailuksi. Kiitos, herra. Perheeni on Toskantasta. Se näkyy, hyvin aitoa. Hän pitää tauon tutkien kasvojani epämiellyttävän intensiivisesti. Olen Luukas Salo. Omistan useita ravintoloita kaupungissa, mukaan lukien tämän. Sanat lankeavat päälleni kuin jääkylmä vesi. Hän on Bellavitan omistaja, pomoni, mies, joka allekirjoittaa shekkini, henkilö, joka voisi lopettaa työni yhdellä sanalla. Vallan tasapaino muuttuu niin jyrkästi, että tunnen huimausta. Miellyttävää tutustua, herra Salo, onnistun sanomaan, vaikka oma ääneni kuulostaa vieraalta. Kutsu minua Luukkaaksi. Hänen hymynsä ei muutu, mutta sen alla on jotain teräksistä. Haluan ehdottaa teille jotain. Mihin aikaan vuoronne päättyy tänä iltana? Kysymys jää leijumaan välillemme kuin haaste, jota en tiedä, pystynkö kohtaamaan. Kaikki Luukas Salossa huokuu hallittua valtaa. Hän ei kysy, milloin vuoroni päättyy. Hän ilmoittaa, että tulemme puhumaan, halusinko tai en. Lopetan keskiyöllä, sanon äänellä, joka on lujempi kuin miltä minusta tuntuu. Mutta minulla on huomenna aikainen luento. Se ei kestä kauan. Hän liuttaa kortin pöydälle 2 sormella. Rentoon eleeseen sisältyy ehdottomuus. 2 korttelia pohjoiseen täältä on kahvila nimeltä Kakkukahvila Unelma. Tapaamme siellä 12:30. Haluan kieltäytyä. Haluan sanoa hänelle, että minun täytyy opiskella, että minun täytyy maksaa vuokrani, että elämääni ei kuulu salaperäisiä tapaamisia ravintolan omistajien kanssa, jotka katsovat minua kuin olisin jotain hankittavaa. Mutta hän on tämän paikan omistaja. Hän kontrolloi palkkaani, tapaani maksaa oikeustieteellisen kouluni, koko suunnitelmaa, jonka olen niin huolellisesti rakentanut paremman tulevaisuuden saavuttamiseksi. Tämän todellisuuden paino lankeaa harteilleni kuin lyijypeitto. Selvä, herra Salo, vastaan ja sujautan kortin esiliinani taskuun katsomatta sitä. Nähdään siellä. Loppuvuoro kuluu mekaanisten liikkeiden ja pakotettujen hymyjen sumussa. Luukas jää vielä tunniksi nostaen katseensa asiakirjoistaan silloin tällöin tarkkailakseen minua työskentelemässä. Kun hän vihdoin lähtee, hän ei katso taakseen, mutta hänen poissaolonsa tuntuu vieläkin häiritsevämmältä kuin hänen läsnäolonsa. Oletko kunnossa, Lumi? Näytät hermostuneelta. Jasmin sanoo minulle, kun melkein pudotan likaisen astiapellin. Vain väsynyt, valehtelen pakottaen hymyn, mutta se on enemmän kuin väsymystä. On kasvava tunne siitä, että maailmani, niin huolellisesti järjestetty, on kääntymässä ylösalaisin voimien vuoksi, joita en hallitse. Tapa, jolla Luukas katsoi minua, ei ollut pelkkää uteliaisuutta, ei edes tavallista vetovoimaa. Se oli omistusta, aivan kuin hän olisi jo päättänyt jotain tulevaisuudestani ilman minun suostumustani. Keskiyöllä vaihdan vaatteita kädet vapisten. Kävely Kakkukahvila Unelmaan tuntuu hautajaissaatolta. Jokainen askel vie minua kauemmas rutiinin turvallisuudesta ja lähemmäs sitä, mitä Luukas Salo minulta haluaa. Kahvila on pieni ja intiimi, täynnä varakasta asiakaskuntaa, joka ei välitä erikoiskahvin hinnasta. Luukas on jo paikalla, istuen nurkkapöydässä 2 espresson odottaessa. Hän on vaihtanut illallispukunsa tummiin farkkuihin ja mustaan neuleeseen, joka korostaa hänen leveitä hartioitaan. Ilman puvun muodollista estettä hän näyttää nuoremmalta, mutta jotenkin vaarallisemmalta. Kuin peto, joka on riisunut sivistyneen naamionsa. Kiitos, että tulit, hän sanoo, kun istun häntä vastapäätä. En ollut varma, että tekisit. Olette pomoni, vastaan varovasti. Kun pyydätte tapaamista, oletan, että se on työhön liittyvää. Hänen naurunsa on matala, aidosti huvittunut. Tietyllä tavalla se on. Minulla on teille ehdotus, Lumi, jotain, joka voisi muuttaa elämäänne merkittävästi. Kiedon käteni kuuman kupin ympärille käyttäen lämpöä hermojeni rauhoittamiseen. Millainen ehdotus? Tarvitsen jonkun, jolla on teidän erityiset taitonne. Sujuva Italia, sivistynyt, tyylikäs, kaunis. Jonkun, joka voi liikkua tietyissä sosiaalisissa piireissä ja edustaa minun intressejäni. Hän nojautuu hieman eteenpäin, tummat silmät intensiivisinä. Tarjoan teille henkilökohtaisen avustajan paikkaa. Palkka olisi 3-kertainen siihen nähden, mitä ansaitsette tarjoilijana, plus edut, plus mahdollisuus hyödyntää lakikoulutustanne, kun valmistutte.
Tarjous on niin odottamaton, että melkein tukehtuisin kahviin. 3-kertainen nykyinen palkkani tarkoittaa taloudellisen stressin loppua. Ei enää valitsemista oppikirjojen ja ruoan välillä. En ei enää nukahtamista tapaustutkimusten päälle, koska olen liian uupunut työstä keskittyäkseni. Miksi minä? Kysyn epäilevästi. Voitte palkata kenet tahansa näillä pätevyyksillä. Jonkun, jolla on todellista kokemusta. Kokemusta opetetaan. Se, mitä teillä on luonnollista. Eilen, nähdessäni teidät noiden turistien kanssa, olitte täysin aito. Sellaista aitoa yhteyttä ei voi teeskennellä. Hänen sormensa naputtavat kerran pöytää, pieni ele, joka tuntuu jotenkin tärkeältä. Lisäksi teidän lakikoulutuksenne olisi arvokasta. Minulla on useita liikeintressejä, jotka vaativat sääntelyn ja sopimusten huolellista käsittelyä. Jokin tavassa, jolla hän sanoo liikeintressit, saa ihoni kananlihalle. Ajattelen kallista pukua, tapaa, jolla muu henkilökunta kohteli häntä kyseenalaistamatta mitään, hiljaista auktoriteettia, joka säteilee jopa rennoissa vaatteissa. Rikkaat miehet eivät yleensä kiinnitä niin paljon henkilökohtaista huomiota tarjoilijoihinsa, ellei takana ole jotain muuta. Mitä tarkalleen ottaen tehtäväni olisivat? Kysyn, voittaen aikaa, kun mieleni käy läpi mahdollisuuksia. Hallinnollista työtä, pääasiassa kalenteri, kirjeenvaihto, mukanani liikeillallisilla ja sosiaalisissa tilaisuuksissa. Teidän täytyisi olla usein saatavilla iltaisin, mikä tiedän, että on ristiriidassa nykyisen luentoaikataulunne kanssa. Hän pitää tauon tarkkaillen reaktiotani huolellisesti. Olen jo puhunut dekaani Virtasen kanssa oikeustieteellisessä koulussanne. Jos hyväksytte tämän paikan, teidät siirretään iltaohjelmaan täydellä stipendillä. Sanat lyövät minua kuin fyysinen isku. Hän on jo puhunut kouluni kanssa. Hän on jo järjestänyt aikatauluni muutoksen. Hän on jo tehnyt päätöksiä elämästäni kysymättä minulta. Oletus on pelottava. Puhuitte dekaanini kanssa. Ääneni on terävämpi kuin halusin. Teillä ei ollut mitään oikeutta tehdä niin. Minulla oli täysi oikeus tutkia vaihtoehtoja, jotka hyödyttäisivät meitä molempia. Iltaohjelma on itse asiassa arvostetumpi, suunniteltu työssäkäyville ammattilaisille. Professorinne olisivat aktiivisia asianajajia ja tuomareita. Pelkästään nuo yhteydet olisivat arvokkaampia kuin nykyiset lukukausimaksunne. Hän on oikeassa, ja juuri se tekee tästä kaikesta niin petollista. Iltaohjelmaan on vaikeampi päästä. Se on kalliimpi ja ehdottomasti avaisi ovia, joita nykyinen polkuni ei avaa. Mutta se, että hän on jo manipuloinut tilannetta tietämättäni, saa kaikki vaistoni huutamaan varoitusta. Tarvitsen aikaa harkita, sanon ja alan nousta. Tietenkin, mutta hänen kätensä liikkuu pöydällä ja lepää kevyesti ranteellani. Hän ei pidä minua kiinni, mutta tekee selväksi, että minun on istuttava takaisin. Minun pitäisi kuitenkin mainita, että Bella Vita suljetaan remontin vuoksi ensi kuussa. Kaikki nykyinen henkilökunta irtisanotaan, vaikka annan mielelläni erinomaiset suositukset. Uhka on kiedottu niin järkevään kieleen, että kestää hetken ymmärtää, mitä hän todella sanoo. Hyväksyn hänen tarjouksensa tai menetän työpaikkani. Hyväksyn hänen ehdotuksensa tai katson, kuinka huolellisesti suunnittelemani tulevaisuus romahtaa. Mikä suuri sattuma, onnistun sanomaan, vaikka tunnen kurkkuni kuristuneena. Ei se ole sattumaa. Olen suunnitellut tätä remonttia kuukausia, mutta tällä hetkellä se on kätevää kaikille. Hänen peukalonsa koskettaa rannettani kerran, niin lyhyt kosketus, että se voisi vaikuttaa vahingolliselta, ellei hänen silmissään olisi laskelmoivaa katsetta. Olette ilmeisesti älykäs, Lumi. Olen varma, että näette tämän järjestelyn edut. Näen ne selvästi, ja juuri se tekee siitä niin pelottavaa. Taloudellinen turvallisuus, koulutusmahdollisuudet, ammatillinen kehitys, kaikki, mitä olen rakentanut, tarjoituna hopeatarjottimella mieheltä, joka katsoo minua kuin olisin jotain, jonka hän on päättänyt kerätä. Mitä jos hyväksyn ja sitten muutan mieleni? Kysyn, vaikka epäilen, että tiedän jo vastauksen. Miksi haluaisitte muuttaa mielenne? Työskentelisitte ammatillisessa ympäristössä, käyttäisitte koulutustanne, rakentaisitte kontakteja, jotka palvelevat teitä koko lakimiesurani ajan. Hänen hymynsä ei ulotu hänen silmiinsä. Tietenkin, virka edellyttäisi ehdotonta harkintaa, luottamuksellisuutta asiakkaiden kanssa. Ymmärrättehän, erittäin tärkeää minun työalallani. Tapa, jolla hän korostaa harkintaa ja luottamuksellisuutta, tekee selväksi, että tästä pois pääseminen ei olisi niin yksinkertaista kuin irtisanoutuminen 2 viikon varoitusajalla. Kun kerran olen hänen maailmassaan, tietäisin asioita, jotka tekisivät lähtemisestä monimutkaista,
ehkä vaarallista. Tarvitsen todella aikaa harkita, toista nyt lujemmin. Luukas tutkii kasvojani pitkän hetken ja nyökkää sitten hitaasti 24 tuntia. Remontti alkaa maanantaina, joten tarvitsen vastauksenne huomenna illalla. Hän liuuttaa toisen kortin pöydälle. Tässä on puhelinnumero kirjoitettu elegantilla käsialalla. Soittakaa minulle, kun päätätte. Otan kortin tunnottomin sormin. Kun nousen lähteäkseni, hän ei tällä kertaa yritä estää minua, mutta hänen äänensä seuraa minua ovelle asti. Lumi. Käännyn vastahakoisesti. Olette poikkeuksellisen kaunis puhuessanne italiaa. Toivottavasti kuulen teidän puhuvan sitä paljon enemmän. Kotimatka tuntuu epätodelliselta, aivan kuin kulkisin toisen ihmisen elämässä. Pieni yksiöni, jossa on kirjapinoja ja vanhoja huonekaluja, näyttää yhtäkkiä köyhältä ja riittämättömältä, mutta se on minun. Ansaittu omalla työlläni ja omalla päättäväisyydelläni. Luukkaan tarjouksen hyväksyminen merkitsisi tämän itsenäisyyden vaihtamista turvallisuuteen, johon liittyy piilotettuja ehtoja. Vietän yön kattoon tuijottaen, punniten vaihtoehtoja, jotka tuntuvat olevan minua vastaan. Aamulla olen jo tehnyt päätöksen, vaikka en ole varma, että se on oikea. Seuraavana iltana palaan Bella Vitaan siihen, mikä saattaa olla viimeinen vuoroni tavallisena tarjoilijana. Sali värisee tutun hienostuneella energiallaan, mutta minusta tuntuu, että tarkkailen kaikkea lasin läpi, jo erillään tästä maailmasta, jonka olen aikeissa jättää taakseni. Luukas saapuu 9, istuu tuttuun pöytäänsä ja tilaa tutun annoksensa, mutta tänä iltana se tuntuu erilaiselta, täynnä odotusta ja sanomattomia sopimuksia. Kun vihdoin lähestyn hänen pöytäänsä, melkein vuoron lopussa, hän nostaa katseensa odottavasti. Hyväksyn paikan, sanon hiljaisella äänellä, ja sanat tuntuvat samanaikaisesti pelastukselta ja antautumiselta. Hänen hymynsä on voitokas, tyytyväinen. Erinomainen valinta. Ilmoittautukaa tähän osoitteeseen huomenna kello 10. Hän ojentaa minulle toisen kortin. Tässä on osoite pohjoisesta kaupungista kirjoitettu kultaisilla kirjaimilla. Pue yllesi jotain ammattimaista, mutta ei liian konservatiivista. Tapaatte tärkeitä asiakkaita. Kun etäännyn hänen pöydästään viimeisen kerran, en enää hänen tarjoilijanaan, vaan hänen työntekijänään, näen itseni heijastuvan ravintolan peileistä. Näytän samalta kuin aina, mutta tunnen itseni perustavanlaatuisesti muuttuneeksi, aivan kuin olisin ylittänyt näkymättömän rajan, jota en koskaan pysty ylittämään takaisin. Huomenna astun täysillä Lucas Salon maailmaan. Tänä iltana suren yksinkertaista ja rehellistä elämääni ja rukoilen, etten ole tehnyt elämäni pahinta virhettä. Lukan antama osoite vie minut kiiltävään toimistorakennukseen aivan keskustassa. Sellaiseen paikkaan, jossa kalliisiin pukuihin pukeutuneet miehet tekevät päätöksiä, jotka vaikuttavat miljooniin ihmisiin. Sisääntulo on pelkkää marmoria ja pronssia, ja turvamiehet näyttävät enemmän sotilailta kuin tavallisilta työntekijöiltä. Kun sanon nimeni, minua jo odotetaan, ja se saa kaiken tuntumaan todellisemmalta ja pelottavammalta. Hissi nousee hiljaisuudessa 32 kerrokseen, antaen minulle aikaa epäillä jokaista päätöstä, joka toi minut tänne. Pukeuduin huolellisesti. Musta kynähame, valkoinen paita. Ammattimainen, mutta ei liian yrittävä. Käteni vapisevat hieman, kun tarkistan itseni kiillotetuista teräsovista. Luukkaan toimisto vie puolet kerroksesta, ja lattiasta kattoon ulottuvat ikkunat tarjoavat panoraamanäkymän kaupunkiin. Vastaanotto on tyylikäs mutta hienovarainen, ja sitä hoitaa noin 50-vuotias nainen, joka näyttää kykenevän johtamaan pientä maata tarvittaessa. Hän esittelee itsensä Maijaksi ja selittää, että hän vastaa minun kouluttamisesta hallinnollisiin järjestelmiin. Herra Salo on kokouksissa koko aamun. Hän sanoo tehokkaalla äänellä, mutta hän haluaa tavata teidät keskipäivällä lounaalla asiakkaan kanssa. Jotain siitä, että italian kielen taitonne olisi hyödyllinen keskustelussa. Aamu kuluu salasanojen asennusten, arkistointijärjestelmien ja protokollaselitysten parissa. Maija on ammattimainen, mutta ei kylmä. Hän kohtelee minua pätevänä, aikuisena eikä harhailevana tarjoilijana, joka kompastui asemaansa ylittäneeseen maailmaan. Työ itsessään tuntuu yksinkertaiselta. Kalenteri, kirjeenvaihto, tutkimus. Huomaan kuitenkin, että tietyt tiedostot on merkitty värikoodijärjestelmällä, jota Maija ei selitä minulle. Kello 11.3 hän näyttää minulle pienen toimiston Luukkaan päätyön vieressä. Tämä on sinun, hän sanoo osoittaen pöytää, joka on parempi kuin yksikään huonekalu, joka minulla on koskaan ollut.
Herra Salo pitää avustajansa lähellä, mutta ei päällään. Toimistoja yhdistävästä ovesta näen Luukkaan oman toimiston. Se on maskuliininen ja hienostunut, tummista puuhuonekaluista ja taideteoksista, jotka luultavasti maksavat enemmän kuin useimpien ihmisten talot. Nurkassa on pieni baari, ja hänen pöydällään huomaan useita puhelimia, mukaan lukien mikä näyttää olevan salattu linja. Tasan keskipäivällä Luukas astuu ulos toimistostaan pukeutuneena tummansiniseen pukuun, joka korostaa hänen hallitsevaa läsnäoloaan. Hän tarkkailee minua ylhäältä alas hyväksyvästi katseella, joka saa minut tietoiseksi jokaisesta kehon sentistäni. Täydellistä, hän sanoo, vaikka en ole varma, viittaako hän ulkonäkööni vai johonkin muuhun. Valmis ensimmäiseen tehtäväänne. Ravintola, johon hän vie minut, on vieläkin eksklusiivisempi kuin Bella Vita, sellainen paikka, jota ei mainosteta, koska asiakaskunta löytää sen puskaradion ja perheyhteyksien kautta. Meidät istutetaan yksityiseen pöytään, jossa Luukas esittelee minut Sauli Lehtiselle, vanhemmalle miehelle, jolla on terävä katse ja vanhan maailman arvovaltainen olemus. Sauli, hän on Lumi, uusi avustajani. Lumi, herra Lehtinen on vanha perheystävä, hän on vierailulla Savonlinnasta. Seuraava keskustelu käydään kokonaan italiaksi, ja ymmärrän heti, että tämä ei ole tavallinen liikelounas. Sauli puhuu nopeaa sisilialaista murretta, joka eroaa perheeni toskanalaisesta, mutta pystyn seuraamaan lähes kaiken. He puhuvat laivausaikatauluista, tullimuodollisuuksista ja maksusiirroista teknisesti laillisella kielellä, mutta vivahteilla jostain täysin erilaisesta. Luukas tarkkailee minua huolellisesti koko aterian ajan, mitaten reaktioitani tiettyihin aiheisiin. Kun Sauli mainitsee perheen ja kunnioituksen, pidän kasvoni neutraalina, vaikka ymmärrän tarkalleen, millaisesta perheyrityksestä he keskustelevat. Tämä ei koske ravintoloita tai laillisia maahantuonteja. Kyse on toisesta italialaisesta perinteestä, joka toimii varjoissa ja ratkaisee riidat ilman asianajajia tai tuomioistuimia. Avustajallanne on erinomainen ymmärrys, Sauli sanoo Luukkaalle italiaksi selvästi testaten minua, ja kaunis harkintakyky. Ominaisuudet ovat erittäin arvokkaita. Hän on jo ylittänyt odotukseni. Luukas vastaa, kun hänen kätensä lepää omistavasti alaselälläni. Kosketus on lyhyt, mutta erehtymätön tarkoituksessaan. En ole vain hänen työntekijänsä, olen hänen omaisuutensa, esillä kumppaniensa hyväksynnälle. Ajatus saa minut värisemään, mutta pidän yllä ammattimaista hymyäni ja jatkan muistiinpanojen tekemistä laivausaikatauluista, joilla ei todennäköisesti ole mitään tekemistä laillisen lastin kanssa. Lounaan jälkeen Luukas vie minut takaisin toimistoon autolla, joka maksaa enemmän kuin vanhempieni talo. Nahkainen sisusta tuoksuu kalliilta ja klassinen musiikki soi hiljaa piilotetuista kaiuttimista. Useiden kortteleiden ajan hän ei puhu, antaen minun käsitellä juuri näkemääni. Hoiditte sen hyvin, hän sanoi lopulta hyväksyvästi. Sauli oli vaikuttunut kielen käytöstänne ja harkintakyvystänne. Harkintakyvystä mistä tarkalleen? Kysyn, vaikka en tiedä haluanko vastausta. Sauli tuo erikoisruokia Sisiliasta. Oliiviöljyä, viiniä, kuivattuja makkaroita, hyvin perinteisiä menetelmiä, perhereseptejä, jotka kulkevat sukupolvelta toiselle. Hänen selityksensä on teknisesti totta, mutta ilmeisesti epätäydellinen. Jotkin sääntelyvaatimukset voivat monimutkaistua. Se, että joku puhuu kieltä sujuvasti, helpottaa suuresti kommunikaatiota. Nyökkään ikään kuin selitys vakuuttaisi minut, vaikka me molemmat tiedämme, ettei se ole niin. Iltapäivä tuo lisää hallinnollisia tehtäviä, mutta nyt olen ylivilkas jokaisesta puhelusta, jonka Luukas saa suljetun oven takana. Jokaisesta vieraasta, joka saapuu ilman ajanvarausta, jokaisesta asiakirjasta, joka on merkitty niillä väreillä, joita Maija ei halunnut selittää minulle. Illalla pääni pyörii ajatuksista, mihin olen joutunut. Luukas Salo ei ole vain menestyvä ravintolan omistaja, hän on yhteydessä johonkin suurempaan ja synkempään. Johonkin, joka vaatii sellaista harkintaa, joka pitää ihmiset hiljaa pysyvästi. Kun valmistaudun lähtemään, Luukas ilmestyy toimistoni ovelle. Huomenna illallinen. Hyväntekeväisyysgaala museossa. Tarvitsette jotain juhlavaa. Olen jo järjestänyt personal stylistin tapaamaan teidät aamulla. Tämä on työtä, vai? En lopeta lausetta, en tiedä, millä nimellä kutsuisin suhdettamme, joka on kehittymässä. Kaikki on nyt työtä, Lumi, mutta jotkut työt ovat miellyttävämpiä kuin toiset. Hänen hymynsä on lämmin, mutta petomainen. 8. Kuljettaja hakee teidät 7:30. Sinä yönä en saa unta, mietin,
mihin hintaan vaihdoin yksinkertaisen elämäni. Taloudellinen turvallisuus kyllä, mutta millä hinnalla? En ole enää vain ahkera oikeustieteen opiskelija, joka maksaa opintonsa. Olen nyt jotain muuta. Jotain, mikä kuuluu Luukas Salolle ja hänen kalliiden pukujen ja hiljaisten uhkien maailmaan. Stylisti saapuu asuntooni valikoiman iltapukuja, jotka luultavasti maksavat enemmän kuin mitä ansaitsin 6 kuukaudessa. Valitsen keskiön sinisen mekon, elegantin olematta räikeä ja koruja, jotka tuntuvat oudolta ihoani vasten. Kun katson itseäni peilistä, näen jonkun, jota en tunnista. Kiillotettu, hienostunut, kallis. Hyväntekeväisyysgaala on kaupungin eliitin paraati, täynnä poliitikkoja, liike-elämän johtajia ja vanhan rahan perheitä, jotka ovat sukupolvien ajan osallistuneet tällaisiin tapahtumiin. Luukas liikkuu väkijoukossa kuin hän kuuluisi sinne ja alan ymmärtää, että hän todellakin kuuluu. Salo-sukunimi avaa ovia, joita pelkkä raha ei voi avata. Pysykää lähellä, hän mumisee, kun astumme pääsaliin. Täällä on ihmisiä, jotka jo tietävät teistä. Teidän turvallisuutenne riippuu siitä, että teidät nähdään minun omana. Hänen äänensä omistavuus saisi minun pitäisi suuttua. Sen sijaan minua valtaa kylmät väreet, joita en halua myöntää. Kun hän asettaa kätensä vyötärölleni ohjatessaan minua ihmisten läpi, en väistä. Kun hän esittelee minut kumppanikseen vaikutusvaltaisille ihmisille, joiden nimet tunnistan otsikoista, hymyilen ja ylläpidän keskustelua tilanteen vaatimalla kielellä. Hiljaisen huutokaupan aikana huomaan ensimmäisen kerran, että joku tarkkailee meitä. Mies salin toisella puolella katselee yhä suuntaamme. Katse ei kohdistu Luukkaaseen, vaan minuun. Kun mainitsen sen Luukkaalle, hänen ilmeensä synkkenee vaarallisella tavalla. Dmitri Volkov, hän sanoo hiljaa venäläinen. Hän on yrittänyt jo jonkin aikaa laajentaa toimintaansa alueelle, joka on ollut perheeni hallussa 3 sukupolven ajan. Mitä hän haluaa minulta, kysyn. Tietoa, pelikortin, tai ehkä hän vain haluaa nähdä, mikä on sinulle tärkeää, jotta tietää, keneen iskeä. Luukkaan käsi puristuu hieman vyötärölläni. Pysy näkyvillä loppuillan, mutta illan edetessä alan ymmärtää, että läsnäoloni siellä ei ole vain hänen uuden hankintansa esittelyä. Hän esittelee minua ihmisille, joilla on merkitystä, rakentaen suhteita, jotka palvelevat tarkoituksia, joita en vielä täysin ymmärrä. Kun lähdemme, olen jo vaihtanut kortteja tuomarin, 2 kansanedustajan ja pormestarin kansliapäällikön kanssa. Olet luonnonlahjakkuus tähän, Luukas sanoo minulle autossa. Synnyt tätä elämää varten. Ehkä kyllä. Ja se on se, mikä pelottaa minua eniten. Muutos kamppailevasta tarjoilijasta siihen, miksi olen muuttumassa, tuntuu liian sulavalta, liian väistämättömältä, aivan kuin olisin aina ollut tarkoitettu päätyä tähän kalliin auton matkustajan paikalle. Korut, jotka maksavat enemmän kuin vanhempani ansaitsevat vuodessa, kuuluva miehelle, jonka liiketoiminta vaatii sellaista harkintaa, jonka vuoksi ihmiset tappavat. Kun saavumme rakennukseeni, Luukas saattaa minut ovelle kuin herrasmies, mutta kun hän suutelee minua hyvää yötä, siinä ei ole mitään herrasmiesmäistä. Hänen huulensa ovat vaativat, omistavat, vaativat minua tavalla, joka ei jätä epäilyksiä hänen aikomuksistaan. Huomenna puhumme uudesta asuinpaikastasi, hän sanoo suutani vasten. Tämä naapurusto ei ole enää tarpeeksi turvallinen. Haluan väitellä, vaatia, että voin pitää huolta itsestäni, mutta sanat kuolevat kurkkuuni, koska syvällä sisimmässäni tiedän, että hän on oikeassa. En ole enää vain lumikorpela, oikeustieteen opiskelija ja tarjoilija. Olen Luukas Salonnainen, mikä tekee minusta kohteen kenelle tahansa, joka haluaa vahingoittaa häntä. Kun katson hänen autonsa katoavan yöhön, ymmärrän, ettei vanhaan elämääni ole paluuta. Miksi tahansa olenkin muuttumassa, tämä on nyt minun todellisuuteni. Huomenna muutan siihen häkkiin, jonka hän on minulle valmistanut, ja sanon itselleni, että se on oman suojani vuoksi. Muutos on täydellinen. Toivon vain, että selviän siitä. Luukkaan minulle muuttama kattohuoneisto tarjoaa näkymän Kaisaniemen puistoon ja tuntuu enemmän museolta kuin kodilta. Kaikki on moitteetonta, kallista, täysin vierasta jollekin, joka kasvoi 2 huoneen asunnossa Kalliossa. Näkymä on upea, mutta ikkunat eivät aukea, enkä voi olla tuntematta, että elän kauniissa sellissä. Maija auttaa minua asentaloksi selittäen turvallisuusprotokollia samalla tehokkuudella kuin kaiken muunkin. Hissikortit, turvakoodit asuntoon, paniikkinappi naamioitu elegantiksi koruksi. Herra Salo suhtautuu turvallisuuteenne erittäin vakavasti. Hän sanoo,
vaikka hänen sävynsä vihjaa, että tämä suojelun taso ei ole täysin valinnainen. Siirtoni oikeustieteelliseen iltaohjelmaan tapahtuu ongelmitta, aivan kuten Luukas lupasi. Uudet professorini ovat kokemukseltaan pelottavia, aktiivisia asianajajia, jotka käsittelevät oikeusteoriaa elävänä, ei abstrakteina käsitteinä. Stipendi kattaa lukukausimaksut, kirjat, jopa paljon paremman kannettavan tietokoneen kuin vanha. Mutta menestyksen mukana tulee ehtoja, jotka tulevat näkyvämmiksi joka päivä. Luukas odottaa minua liikeillallisilla 3 iltana viikossa, sosiaalisissa tilaisuuksissa joka viikonloppu ja kokouksissa joka aamu käydäkseen läpi kalenterinsa ja kirjeenvaihtonsa. Italian kieleni on välttämätön hänen tapaamisissaan tiettyjen asiakkaiden kanssa, vaikka olen oppimassa tunnistamaan, milloin keskustelut siirtyvät laillisesta liiketoiminnasta johonkin täysin muuhun. Itse työ on monimutkaisempaa kuin aluksi ymmärsin. Luukkaan imperiumi sisältää ravintoloita, kyllä, mutta myös rakennusyrityksiä, laivayhtiöitä ja kiinteistöjä, jotka näyttävät toimivan säännöillä, joita minulle ei opetettu liikejuridiikan tunneilla. Tarkastellessani tiettyjä sopimuksia huomaan eroavaisuuksia ilmoitettujen tulojen ja todellisen kassavirran välillä, jotka herättäisivät epäilyksiä kenessä tahansa kirjanpidon professorissa. Älkää katsoko lukuja liian tarkasti. Maija neuvoo minua, kun hän huomaa minun kamppailevan joidenkin talousraporttien kanssa. Herra Salo arvostaa uskollisuutta enemmän kuin uteliaisuutta. Varoitus annetaan ystävällisesti, mutta päättäväisesti. Ja ymmärrän, että lakikoulutukseni on sekä etu että riski tässä ympäristössä. Tiedän tarpeeksi tunnistaakseni mahdolliset laittomuudet, mutta en tarpeeksi ymmärtääkseni täysin, mitä harkintakykylläni suojelen. 3 viikkoa uuden elämäni aloittamisen jälkeen olen Luukkaan mukana liikeillallisella pienessä Italiassa, kun kaikki muuttuu. Ravintola on pieni, perheomisteinen, ja siinä on se aito tunnelma, jota ei voi valmistaa. Meidät istutetaan useiden miesten kanssa, joiden kalliit puvut eivät onnistu peittämään heidän vaatimattomia juuriaan, ja keskustelu vaihtelee Englannin ja Italian välillä sen mukaan, kuinka arkaluontoinen aihe on. Teen muistiinpanoja jostain, mikä näyttää lailliselta kiinteistökaupalta, kun pääovi räjähtää sisään. 4 mustiin pukeutunutta miestä tunkeutuu sisään, aseet kädessä huutaen englantia vahvalla venäläisellä aksentilla. Harvat siviiliasiakkaat huutavat ja syöksyvät pöytien alle, kun taas pöydässämme olevat miehet ottavat esiin aseita, joista en edes tiennyt heillä olevan. Aika hidastuu, kun kaos puhkeaa ympärillämme. Luukas työntää minut kaatuneen pöydän taakse samalla kun laukaukset pamahtavat kaikkialla pienessä salissa. Ruudin tuoksu sekoittuu valkosipulin ja viinin tuoksuun. Aistien ristiriita, jota aivoni tuskin pystyvät käsittelemään. Pysy alhaalla, Luukas kuiskasi, hänen oma aseensa ilmestyi käteen harjoitellulla helppoudella. Älä liiku ennen kuin sanon. Mutta yksi hyökkääjistä löytää minut pöydän takaa ja alkaa edetä ase osoittain päähäni. Hän on nuori, ehkä 25-vuotias, ja hänen olemuksensa on laiha kuin joku, joka on kasvanut taistelemalla selviytyäkseen. Kun hän lähestyy, huomaa jotain tuttua hänen kasvoissaan, jotain, joka herättää muiston kalliosta. Dmitri, huudan hänelle venäjäksi, käyttäen kieltä, jonka opin yliopiston kämppäkaveriltani. Dmitri Salminen 5. linjalta. Mies pysähtyy. Sekaannus korvaa aggression hänen kasvoillaan. Lumi Korpela, mitä helvettiä teet täällä? Tunnistaminen valtaa minut. Dmitri asui 3 korttelin päässä perheestäni, kun olimme teini-ikäisiä. Kävimme samassa lukiossa, vaikka hän oli 2 vuotta vanhempi ja kulki porukan kanssa, josta vanhempani varoittivat minua pysymään poissa. Muistan hänet älykkäänä, mutta vihaisena. Joku, joka tunsi, että maailma oli hänelle velkaa enemmän kuin mitä se antoi. Työskentelen täällä, sanon varovasti ja nousen hitaasti pöydän takaa kädet näkyvillä. Mutta mikä tärkeämpää, miksi osoitatte aseella viattomiin ihmisiin? Viaton? Hän nauraa katkerasti. Tiedätkö, kenelle työskentelet, Lumi? Tiedätkö, mitä nämä miehet ympärillämme tekevät? Koko ajan jatkui tulitaistelua. Luukkaan miehet ovat jo ottaneet puolustusasemia, mutta he ovat alivoimaisia, loukussa taktisesti epäedullisessa tilanteessa. Näen Luukkaan silmissä, että hän laskee todennäköisyyksiä, eikä hän pidä tuloksista. Tiedän tarpeeksi, vastaan rehellisesti, mutta tiedän myös, että ampumavälikohtaus täynnä perheitä olevassa ravintolassa ei ratkaise sitä ongelmaa, jonka luulette teillä olevan. Ongelma on se, että Salo siirtää tavaroitaan alueellamme maksamatta veroa, Dmitri sylkäisee.
Ongelma on se, että poikaistäväsi luulee omistavansa koko kaupungin. Hän ei ole poikaistäväni, sanon automaattisesti ja tajuan heti, kuinka merkityksetön tuo selvennys on nykytilanteessa. Mutta ehkä voimme ratkaista tämän. Puhua ampumisen sijaan. Katson Luukkaaseen, joka tarkkailee tätä vaihtoa sekoituksella huolta ja laskelmointia. Pieni nyökkäys hänen päästään antaa minulle luvan jatkaa, vaikka epäilen, että hän myös asettautuu lopettamaan tämän keskustelun pysyvästi, tarvittaessa. Kerro mitä haluat, sanon Dmitrille venäjäksi vaihtaen kieltä sulkeakseni muut pois. Mitä tarvitaan, jotta me kaikki pääsemme täältä elossa? Seuraava neuvottelu ei muistuta mitään, mitä meille opetettiin sovittelutunnilla. Dmitri haluaa alueellisia myönnytyksiä ja prosenttiosuuden tietyistä toiminnoista. Luukas haluaa säilyttää nykyiset järjestelynsä samalla kun eliminoi tulevat uhat. Löydän itseni kääntämästä paitsi kieliä myös maailmankuvia, etsien yhteistä maaperää kahden miehen välillä, jotka on kasvatettu pitämään konfliktia nollasummapelinä. Lakikoulutukseni auttaa enemmän kuin odotin. Sopimusten periaatteet pätevät jopa laittomiin sopimuksiin, ja molemmat osapuolet tarvitsevat jotain, jonka kanssa he voivat elää kirjaimellisesti. 20 minuutin huolellisen keskustelun jälkeen pääsemme alustavaan yhteisymmärrykseen. Alueen rajat piirretään uudelleen, prosenttiosuuksia muutetaan ja tulevat kiistat ratkaistaan puhumalla, ei ampumalla. Puhut hyvää venäjää, Dmitri sanoo minulle, kun hänen miehensä laskevat aseitaan hitaasti. Ja ajattelet kuin asianajaja, se on hyödyllistä tässä liiketoiminnassa. Olen asianajaja, korjaan häntä. Lähes, vieläkin parempi. Hän laittaa aseensa pois, vaikka ei täysin rentoudu. Sanokaa Salolle, että tämä järjestely toimii vain, jos hän kunnioittaa sitä. Me emme ole menossa minnekään. Kun venäläiset lähtevät, ravintola puhkeaa nopeaan Italiaan, kaikki käsittelevät juuri tapahtunutta. Luukas vie minut syrjään, tarkistaen minut käsillään haavojen varalta, kun hänen silmänsä etsivät kasvoiltani merkkejä traumasta. Oletteko haavoittunut? Hän vaatii tietää. Uhattu, olen kunnossa, vakuutan hänelle, vaikka käteni vapisevat nyt, kun adrenaliini laskee. Tunnistin vain Dmitrin naapurustosta. Neuvottelit alueellisen sopimuksen kahdella kielellä kuoleman uhan alaisena, Luukas sanoo ääni hämmästyksestä täynnä. Se ei ole kunnossa, lumi, se on poikkeuksellista. Paluumatka kattohuoneistoon kuluu hiljaisuudessa, molemmat käsitellen illan tapahtumia. Kun saavumme, Luukas kaataa itselleen juoman käsin, jotka eivät ole täysin vakaat. Kontrolloitu julkisivu, jonka hän aina ylläpitää, alkaa halkeilla paljastaen stressin, jonka hän kätkee luottavaisen ulkokuorensa taakse. Minun olisi pitänyt ennakoida se, hän sanoo, enemmän itselleen kuin minulle. Volkov on painostanut venäläisiä testaamaan rajojamme. Panin sinut vaaraan. Minä valitsin olla siellä, muistutan, ja valitsin puhua, kun tunnistin Dmitrin. Todennäköisesti pelastin ihmishenkiä tänä iltana, mukaan lukien omani. Hän kääntyy katsomaan minua suoraan intensiivisellä ilmeellä, mutta myös tarkoittaa, että et ole enää vain avustajani. Nyt olet osa tätä. Täysin. Ymmärrän, mitä hän sanoo. Tämä ilta muutti kaiken. En ole enää viaton sivustakatsoja, joka sattumalta todisti laitonta toimintaa. Olen aktiivinen osallistuja, joka auttoi neuvottelemaan rikollisen sopimuksen. Ei ole paluuta yksinkertaiseen oikeustieteen opiskelijaksi, joka ei tiedä, mitä hänen pomonsa todella tekee. Mitä nyt tapahtuu? Kysyn, vaikka epäilen, että tiedän jo vastauksen. Nyt opit loput. Kaiken. Luukas lähestyy. Hänen läsnäolonsa on samanaikaisesti suojeleva ja omistava. Koska tämän illan jälkeen Volkov tietää, että olet minulle arvokas. Se tekee sinusta kohteen, kunnes tämä alueellinen kiista on ratkaistu lopullisesti. Seuraukset lankeavat päälleni raskaana peittona. Muutokseni tarjoilijasta avustajaksi oli vasta alkua. Nyt minusta on tulossa jotain aivan muuta. Kumppani, riski, ase, kohde, kaikki riippuen olosuhteista, joita en hallitse. Minun täytyy soittaa vanhemmilleni, sanon yhtäkkiä. Varmistaa, että he ovat kunnossa. Luukas nyökkää hyväksyvästi. Se on jo tehty. Siirrämme heidät turvalliseen paikkaan, kunnes arvioimme uhan tason. Ajatelkaa sitä lomana. Kaikki maksettu. Rento maininta perheeni siirtämisestä kysymättä minulta saisi minut pitäisi suuttua. Sen sijaan tunnen kiitollisuutta. Luukas ajattelee useita askelia edellä, suojaten ihmisiä, joista välitän, ennen kuin edes tajuan, että he voisivat olla vaarassa. Kiitos, sanon, ja tarkoitan sitä, olosuhteista huolimatta.
Olet nyt minun, Lumi, täysin minun. Se tarkoittaa, että kaikki mistä välität on minun suojeluksessani. Hänen sormensa kulkevat leukalinjaani pitkin yllättävällä hellyydellä, mutta se tarkoittaa myös, ettet koskaan ole turvassa ihmisiltä, jotka haluavat vahingoittaa minua. Päätös on jo tehty minun puolestani. Tai ehkä tein sen itse sillä hetkellä, kun tunnistin Dmitrin ja päätin puhua piiloutumisen sijaan. Joka tapauksessa vanhaan elämääni ei ole paluuta. Olen Lumi Salo kaikessa paitsi nimessä, ja sukunimen muutos on luultavasti vain ajan kysymys. Hääsuunnitelmat alkavat 6 kuukautta myöhemmin, vaikka se tuntuu vähemmän juhlan järjestämiseltä ja enemmän poliittisen liiton orkestroimiselta. Jokainen yksityiskohta tarkistetaan sen turvallisuusvaikutusten vuoksi. Vierailijaluettelot tutkitaan useiden tiedustelulähteiden kautta, ja juhlapaikka tarvitsee riittävän suojan torjuakseen pienen armeijan. En koskaan virallisesti hyväksynyt Luukkaan ehdotusta, koska hän ei koskaan tehnyt sitä virallisesti. Sormus ilmestyi vain sormeeni eräänä aamuna menestyksekkään neuvottelun jälkeen ammattiliiton johtajan kanssa, joka oli aiheuttanut ongelmia yhdessä hänen rakennusprojekteistaan. Lakikoulutukseni osoittautui korvaamattomaksi, kun löysin porsaan reikiä, jotka estivät väkivaltaa samalla kun saavutimme tavoitteemme. Käytätkö sormustani? Luukas huomautti aamiaisen aikana, kun joku kommentoisi säätä. Näyttää siltä, vastasin katsoen virheetöntä timanttia, joka luultavasti maksoi enemmän kuin useimpien ihmisten talo. Hyvä, ilmoitamme kihlauksesta lehtisten vuosipäiväjuhlassa ensi kuussa, ja siinä kaikki. Ei romanttisia puheita, ei polvillaan oloa, vain suhteen väistämätön eteneminen, joka oli lakannut olemasta valinnainen jo kauan sitten. Minun olisi pitänyt loukkaantua romantiikan puutteesta, mutta silloin ymmärsin jo, että Luukas ilmaisi rakkautta suojelun, omistuksen ja kaiken elämän asteittaisen poistamisen kautta, joka ei sisältänyt minua ja häntä. Oikeustieteen koulun valmistujaiset ovat 3 viikkoa ennen häitä. Luukas osallistuu, turvallisuusongelmista huolimatta, istuen perheosastolla intensiteetillä, joka saa muut vanhemmat tuntemaan olonsa epämukavaksi. Kun nimeni sanotaan ja kävelen lavalle vastaanottamaan tutkintotodistukseni, näen hänen silmissään ylpeyttä, joka on melkein tuskallisen vilpitöntä. Lakimies Lumi Korpela. Hän sanoo minulle, kun saavun hänen luokseen painottaen uutta titteliä. Miltä tuntuu? Upealta, myönnän, pitäen tutkintotodistusta, joka edustaa 4 vuotta työtä, joka tuntuu toisen ihmisen elämältä. Kaikki tuntuu viime aikoina epätodelliselta. Sinä iltana hän antaa minulle salkun, jossa on sopimuksia 3 lailliselle lakimiespaikalle, yritysneuvoja hänen ravintolaketjulleen, oikeudellinen neuvonantaja hänen kiinteistöilleen ja konsultoiva asianajaja hänen erilaisille liikeintresseilleen. Kaikki tuottoisia, kaikki kunnioitettavia, kaikki tapoja käyttää koulutustani hänen imperiuminsa puitteissa. Valitse se, joka kiinnostaa sinua eniten, hän sanoo, tai kaikki 3, jos haluat. Lakimieslisenne antaa meille vaihtoehtoja, joita meillä ei ennen ollut. Valitsen yritysneuvojan paikan osittain siksi, että ravintolat tuntuvat tutulta alueelta, ja osittain siksi, että epäilen sen olevan puhtain hänen toiminnoistaan. Työ on älyllisesti haastavaa ja taloudellisesti palkitsevaa, mutta se tarkoittaa myös rajojen ylittämistä, joita vannoin, etten koskaan ylittäisi, kun aloitin oikeustieteellisen koulun. Jokainen konsultaatio, jokainen asiakirjan tarkistus, jokainen rutiininomainen lakipalvelu vetää minut syvemmälle maailmaan, jossa laillinen liiketoiminta ja rikollinen yritys sekoittuvat niin sulavasti, että erot lakkaavat olemasta merkityksellisiä. Kuukausien kuluessa, kun työni ja Luukkaan liiketoiminnat laajenevat, kehitän syvemmän ymmärryksen Luukkaan rakentaman maailman monimutkaisuudesta. Se ei ole vain rikollisorganisaatio, se on rinnakkainen talous, joka tarjoaa palveluita, ratkaisee riitoja ja ylläpitää järjestystä yhteisöissä, joissa viralliset instituutiot ovat epäonnistuneet. Rakennatte jotain uutta, tuomari Helenius sanoo minulle yhdessä säännöllisistä konsultaatioistamme. Sillan maailmojen välille, jotka eivät historiallisesti kommunikoi hyvin. Hän on oikeassa, vaikka en ollut ajatellut sitä niin. Roolini on kehittynyt pelkästä oikeudellisesta neuvonnasta kohti jotain kulttuuritulkkauksen kaltaista. Autan laillisia viranomaisia ymmärtämään rikollisorganisaatioita, samalla kun autan rikollisorganisaatioita navigoimaan laillisissa järjestelmissä. Silloin Luukas ja minä aloitamme puhumisen lasten hankkimisesta. Hän haluaa perillisiä,
suojeltuja perillisiä, jotka ymmärtävät perintönsä ja vastuunsa, mutta enemmän kuin se, hän haluaa perheen minun kanssani. Kaksikielisiä ja älykkäitä lapsia, jotka voivat liikkua molemmissa maailmoissa kadottamatta kumpaakaan. Mahdollisuus raskauteen tässä ympäristössä pelottaa ja innostaa minua yhtä paljon. Lapsi tekisi minusta haavoittuvamman, mutta myös arvokkaamman, luoden siteitä, jotka turvaavat pysyvän paikkani Luukkaan maailmassa, samalla kun ne antaisivat minulle voiman, jota minulla ei tällä hetkellä ole. Milloin? Kysyn, vaikka epäilen, ettei ajoitus riipu vain minusta. Pian, ennen kuin tilanne Volkovin kanssa eskaloituu siihen pisteeseen, että raskaus on liian vaarallinen. Hän pitää tauon tutkien kasvojani. Oletko valmis siihen sitoutumisen tasoon? Ikään kuin en olisi jo sitouttanut kaikkea, mitä olen ja mitä voisin olla, tähän elämään, jonka olemme yhdessä rakentaneet. Mutta lapsi sinetöisi sen sitoumuksen tavalla, jota mikään oikeudellinen sopimus, mikään avioliittotodistus ei voisi vastata. Kun kerran kannan Luukas Salon perillistä sisälläni, en enää koskaan tee muuta kuin hänen vaimonsa, hänen kumppaninsa, hänen arvokkain omaisuutensa ja hänen suurin haavoittuvuutensa. Kyllä, kuulen itseni sanovan sanan kantaen painoa, jota olen vielä oppimassa mittaamaan. Olen valmis. Hänen suudelmansa on omistava ja hellä samanaikaisesti, vaativa ja juhlallinen samalla kertaa. Kun erotumme, näen tyytyväisyyttä hänen silmissään, sekoittuneena johonkin, mikä voisi olla helpotusta, aivan kun hän olisi pidättänyt hengitystään odottaen vastaustani kysymykseen, joka ei koskaan ollut todella valinnainen. 6 viikkoa myöhemmin katson positiivista raskaustestiä marmorikylpyhuoneessa kartanossamme, miettien kuinka yksinkertainen plusmerkki voi tuntua samanaikaisesti voitolta ja antautumiselta. Ulkona sataa lunta puutarhojen ylle, jotka kukkivat jälleen keväällä, merkiten aikaa, joka tuntuu kallisarvoiselta ja lainatulta. Luukas löytää minut sieltä edelleen pitäen testiä, edelleen käsitellen sen laajuutta, mitä olemme juuri käynnistäneet, ja kysyy, vaikka ilmeeni todennäköisesti jo antaa hänelle vastauksen. Onneksi olkoon, kuiskasi. Tulet isäksi. Hänen reaktionsa on välitön ja ylivoimainen. Hän kietoo minut syliinsä hellyydellä, joka on jyrkässä ristiriidassa hänen tavanomaisen hallitun käytöksensä kanssa. Hetkeksi vaarallinen mies, joka herättää kunnioitusta pelon kautta, katoaa, korvaten hänet jollakulla haavoittuvalla, ihmettelevällä uuden elämän mahdollisuutta. Poikamme, hän mumisee hiuksiini perintömme, seisoessani hänen sylissään, ympäröitynä ylellisyydellä, joka olisi ollut käsittämätöntä vanhassa elämässäni. Ymmärrän, että tämä on juuri se paikka, johon minun oli aina määrä päätyä. Ei kohtalon, vaan siksi, että jokainen päätös, jonka tein, hänen työtarjouksensa hyväksyminen, hänen maailmaansa astuminen, puhuminen tuon Dmitrin kanssa käydyn yhteenoton aikana, johti väistämättä tähän hetkeen. En ole enää lumikorpela, tarjoilija, joka puhui Italiaa turistien kanssa ja unelmoi yksinkertaisesta lakimiesurasta. Olen Lumi Salo, vaikutusvaltaisen miehen vaimo, vaarallisten asiakkaiden asianajaja ja nyt sukupolven perijän äiti dynastiassa, joka ulottuu mantereiden yli ja vaikuttaa hallituksiin. Muutos on täydellinen, eikä takaisin viattomuuteen ole paluuta. Mutta kun Luukkaan kädet lepäävät suojelevasti vielä litteällä vatsallani, ymmärrän, etten halua paluuta. Tämä elämä, monimutkainen ja vaarallinen kuin se onkin, kuuluu nyt minulle, ja minä kuulun siihen täysin ja peruuttamattomasti. Vauva potkaisee ensimmäisen kerran tapaamisessa tuomarin kanssa, josta on tullut yksi tärkeimmistä kontakteistani. Tuomari Patricia Helenius tarkastelee järjestäytyneen rikollisuuden tapausten tuomionohjeita, pyrkien ymmärtämään johtotehtävien ja operatiivisten roolien eroa rikollisyrityksissä. Haaste, hän selittää, on määrittää, ketkä syytetyistä ovat todella vaarallisia ja ketkä vain joutuivat olosuhteisiin, joita he eivät voineet hallita. Nyökkään mietteliästi, toinen käsi lepää kasvavalla vatsallani, kun toisella teen muistiinpanoja. Tarkoitus on yhtä tärkeä kuin teko. Joku, joka valitsee osallistua, eroaa jostakusta, joka on pakotettu tai jolla ei ole elinkelpoista vaihtoehtoa. Täsmälleen. Mutta tarkoituksen todistaminen voi olla lähes mahdotonta, kun syytetyt kieltäytyvät yhteistyöstä tai eivät anna kontekstia päätöksilleen. Keskustelu jatkuu vielä tunnin, ja minä annan tietoa, joka auttaa tuomioistuimia käsittelemään Luukkaan kaltaisten ihmisten tapauksia. Aina varoen antamasta tietoja, jotka voitaisiin jäljittää yksittäisiin henkilöihin tai tiettyihin operaatioihin. Se on herkkä tasapaino, joka vaatii oikeudellista asiantuntemusta,
kulttuurintuntemusta ja riittävää poliittista taitoa palvella kaikkien etuja pettämättä kenenkään luottamusta. Kun tuomari Helenius lähtee, jään toimistooni tarkistamaan sopimuksia uutta ravintolaprojektia varten. Työ on laillisesti lainmukaista ja älyllisesti tyydyttävää, mutta olen jatkuvasti tietoinen siitä, kuinka se sopii Luukkaan rakentamaan suurempaan rakenteeseen. Jokainen menestyksekäs yritys luo julkisivun operaatioille, jotka tarvitsevat laillisia etulinjoja. Jokainen oikeudellinen voitto suojelee omaisuutta ja ihmisiä, jotka muuten olisivat haavoittuvia. Luukas löytää minut sieltä, kun iltapäivän varjot pitenevät puulattialle. Miten kokus meni? Tuottelias. Tuomari Helenius kehittää vivahteikkaampaa ymmärrystä rikollisesta hierarkiasta. Sen pitäisi johtaa oikeudenmukaisempiin tuomioihin alhaisen tason syytetyille, mikä pitää meidän ihmiset rauhallisina eikä epätoivoisina. Hän istuu tuolilla työpöytäni edessä tyytyväisellä ilmeellä. Suojelette organisaatiotamme vaarantamatta ammatillista etiikkaanne. Se on harvinainen taito. Hän on oikeassa, vaikka eettiset rajat ovatkin sumeammat kuin olisin toivonut valmistuessani oikeustieteellisestä. Mutta ihmisten suojeleminen epäoikeudenmukaiselta tuomiolta ei ole sinänsä paha asia, vaikka nuo ihmiset työskentelisivätkin rikollisyrityksille. Lain on tarkoitus olla oikeudenmukaisuudesta, ei vain rangaistuksesta. Tohtori Martinez haluaa puhua vauvan huoneen turvallisuudesta. Luukas jatkaa vaihtamalla aihetta välittömämpiin asioihin. Ei mitään monimutkaista, vain perusturvallisuutta ja turvahuoneprotokollia. Synnytyslääkärillämme on kokemusta korkean profiilin potilaista, jotka vaativat erityisiä yksityisyysnäkökulmia, vaikka epäilen, että suurin osa hänen asiakaskunnastaan on julkkiksia, ei rikollisperheiden matriarkkoja. Hänen ehdottamansa turvatoimet ovat järkeviä, mutta ne muistuttavat minua jatkuvasti siitä, että lapsemme perii vaaroja etuoikeuksien ohella. Oletko miettinyt nimiä? Kysyn ohjaten keskustelun turvallisuudesta, jota en ole vielä valmis täysin kohtaamaan. Jotain, joka toimii molemmilla kielillä. Riittävän perinteinen kunnioittamaan perhettä, mutta riittävän suomalainen, jotta ei herätä liikaa huomiota. Hänen kätensä lepää minun kädelläni, vatsallani, joka viittaa perheenne perinteeseen. Seuraava keskustelu liikkuu italialaisten nimeämistapojen, suomalaisten käytännöllisyyden ja niiden hienovaraisten merkitysten välillä, jotka ovat piilossa päätöksissä, jotka seuraavat lastamme koko elämän. Jokainen päätös tuntuu olevan ladattu painolla, joka ulottuu paljon henkilökohtaista mieltymystä pidemmälle. Sinä viikonloppuna ajamme Kallion sunnuntai-illalliselle vanhempieni kanssa. Kontrasti lapsuuteni naapuruston ja nykyisen elämämme välillä on selvä, mutta ei epämukava. Isän rakennustyö on antanut hänelle silmää arvostaa uuden kotimme turvatoimia, kun taas äidin vuosien siivoustyö on opettanut hänet tunnistamaan laadun kaikessa, huonekaluista astioihin. Näytät terveeltä, äiti huomauttaa tarjoillessaan kotitekoisia ravioliannoksia, jotka maistuvat lapsuudeltani. Raskaus sopii sinulle hyvin, tunnen oloni hyväksi, erilaiseksi mutta hyväksi. Erilainen, miten, kysyy isä, vaikka hänen äänensä antaa ymmärtää, että hän jo tietää vastauksen. Vastuussa jostain muusta kuin itsestäni, sanon koskettaen vatsaani huomaamattani. Kaikki, mitä teen nyt, vaikuttaa johonkin muuhun. Luukas ja isä keskustelevat rakennusprojekteista viiniä juoden, kosketellen laillisia liikeintressejä, jotka eivät tarvitse huolellista editointia. Nähdessään heidät yhdessä yllätyn, kuinka samanlaisia he ovat, vaikka tulevat eri maailmoista. Kaksi miestä, jotka rakensivat jotain tyhjästä päättäväisyyden ja strategisen ajattelun avulla. Illallisen jälkeen äiti vie minut pieneen puutarhaan, jossa hän kasvattaa yrttejä ja vihanneksia. Oletko onnellinen, Lumi? Todella onnellinen, etkä vain mukava. Se on kysymys, jota olen vältellyt jopa omissa ajatuksissani. Onnellisuus tuntuu luksukselta, jota minulla ei ole varaa sallia, kun jokainen päivä tuo uusia komplikaatioita ja uhkia. Mutta mielenrauhaa, tarkoitusta, turvallisuutta, sitä minulla on yllin kyllin. Rakennan jotain tärkeää, sanon jotain, joka kestää pidempään kuin oma elämäni. Se tuntuu arvokkaammalta kuin pelkkä onnellisuus. Hän nyökkää, ikään kuin tämä olisi täysin järkevää. Mummosi olisi ylpeä. Hän sanoi aina, että sinulla oli voimaa vaikeisiin päätöksiin. Kotimatka on hiljainen, molemmat käsittelevät perheillallisen normaaliutta vastakohtana jokapäiväisen elämämme poikkeuksellisille olosuhteille. Kun saavumme, turvavalot valaisevat maita, jotka näyttävät rauhallisilta,
mutta joita valvovat järjestelmät, jotka pystyvät havaitsemaan jopa oravan lähestymisen. Vanhempasi ymmärtävät enemmän kuin antavat ymmärtää, Luukas huomauttaa, kun valmistaudumme nukkumaan. He eivät ole naiveja. Isäsi on työskennellyt rakennusalalla 30 vuotta tässä kaupungissa. Hän tietää, mitkä projektit valmistuvat ajoissa ja mitkä kohtaavat odottamattomia komplikaatioita. Ja äitisi kasvatti tyttären tässä maassa säilyttäen samalla italialaiset perinteet. Hän ymmärtää sopeutumista ja selviytymistä paremmin kuin useimmat ihmiset. Tyttäremme syntyy lumisena helmikuun aamuna ja ensimmäinen asia, jonka huomaan on, että hänellä on Luukkaan silmät. Tummat, älykkäät, jo nyt näyttäen arvioivan uutta ympäristöään laskelmoivalla intensiteetillä. Kutsumme häntä Aada Sofiaksi, kunnioittaen sekä italialaista perinnettä että suomalaista yksinkertaisuutta. Bella, Luukas kuiskasi pidellessään häntä ensimmäistä kertaa, ääni täynnä tunnetta, jota en ollut koskaan aiemmin häneltä kuullut. Täydellinen, lempinimi tarttuu heti. Jopa 3 päivän ikäisenä hän käyttäytyy arvokkaasti, joka näyttää perityltä eikä opitulta. Nähdessäni Luukkaan hänen kanssaan näen välähdyksiä miehestä, joka hän olisi voinut olla toisissa olosuhteissa, hellä suojeleva, omistautunut jollekin, joka ylittää vallan ja hallinnan. Kastejuhla järjestetään samassa katedraalissa, jossa menimme naimisiin, samalla vieraslistalla kuin häissämme, plus useita uusia kasvoja, jotka edustavat sittemmin solmittuja liittoutumia. Aada nukkuu rauhallisesti koko seremonian ajan, näennäisesti välinpitämättömänä tuomareiden, poliitikkojen ja liikemiesten huomiosta, joiden intressit ulottuvat lain molemmille puolille. Hän hallitsee maailmaa jonain päivänä, Karla Lehtinen ennustaa vastaanotolla. Katsokaa hänen silmiään, hän tietää jo enemmän kuin kertoo. Se on vitsi, mutta myös tunnustus älykkyydestä, joka on jo ilmeistä Aadan ilmeissä. Hän tarkkailee kaikkea, käsittelee tietoa intensiteetillä, joka näyttää ylittävän hänen ikänsä ja vastaa eri kieliin välittömällä ymmärryksellä, mikä viittaa siihen, että hänestä tulee luonnollisesti kolmikielinen. Millaisen maailman annamme hänelle? Kysyn Luukkaalta sinä iltana, kun katsomme Aadan nukkuvan huoneessa, joka on turvallisempi kuin useimmat pankkiholvit. Monimutkaisen, hän myöntää. Mutta myös maailman, jossa hänellä on kaikki edut, kaikki mahdollisuudet ja kaikki suoja, jonka voimme hänelle antaa, mukaan lukien suoja valita toinen polku. Hänen ilmeensä muuttuu miettelijäksi. Jos haluat olla opettaja tai lääkäri tai taiteilija, hänellä on täysi tukemme, mutta hän perii myös vastuita, joita ei voi kokonaan hylätä. Valinta on, miten hän täyttää nuo vastuut, ei se, hyväksyykö hän ne. Seisoessani yövalon pehmeässä valossa, katselen tyttäremme nukkuvan rauhallisesti huolimatta vartioista, jotka on sijoitettu kaikkialle taloon. Ymmärrän, että tämä keskustelu valinnasta ja vastuusta jatkuu Aadan koko elämän ajan. Hän kasvaa kaksikielisenä ja kaksikulttuurisena, viihtyen sekä kokoushuoneissa että tuomioistuimissa, ymmärtäen sekä laillisen liiketoiminnan maailman että sen rinnalla toimivan varjotalouden. Mutta hän kasvaa myös suojeltuna, sivistyneenä ja rakastettuna vanhemmilta, jotka valitsivat toisensa mahdottomista olosuhteista huolimatta ja rakensivat jotain kaunista keskinäisen kunnioituksen ja jaetun tarkoituksen perustalle. Tarjoilijaa, joka joskus palveli turisteja ja unelmoi yksinkertaisesta lakimiesurasta, ei enää ole olemassa. Sen sijaan on Lumisalo, vaimo, äiti, asianajaja ja siltojen rakentaja maailmojen välille, joita useimmat ihmiset eivät koskaan tiedä olevan olemassa samanaikaisesti. Se ei ole elämä, jonka suunnittelin, mutta se on elämä, jonka rakensin. Ja kun Aada liikahtaa unessaan tehden pehmeitä ääniä, jotka voisivat olla italiaa tai suomea tai yksinkertaisesti rauhan yleismaailmallista kieltä, ymmärrän, että se on juuri se elämä, jonka minun oli tarkoitus elää. Muutos on täydellinen. Tulevaisuus on turvattu ja seuraava sukupolvi on valmis perimään perinnön, joka ulottuu mantereiden yli ja ylittää yksinkertaiset kategoriat laillisesta ja laittomasta, oikeasta ja väärästä, valinnasta ja velvollisuudesta. Luukkaan maailmassa kaikki on monimutkaisempaa kuin miltä se näyttää, mukaan lukien rakkaus, perhe ja merkitys, jonka annamme sanalle koti. Mutta seisoessani täällä, tässä kauniissa, vaarallisessa ja mahdottomassa elämässä, jonka olemme yhdessä rakentaneet, koti tuntuu juuri oikealta.